olen suomalainen. Olen suomalainen. Hui kauhea. 15 kesää. Juna kulkee. Olen suomalainen. Myrskyn jälkeen. 15 kesää. Myrskyn jälkeen. Mun on sydämeni tänne jää. Se vaihtelee, mutta tänään se on myrskyn jälkeen. Kari Tapion oikea nimi on Kari Tapan jalka. Oli tavattoman pitkä. Mä luin internetistä sieltä muusikoiden jostain databasesta. Tää kuulostaa kauhean legitiltä, mutta hän on ilmeisesti eniten levyttänyt artisti Suomessa. Ja nyt mä joudun tästä tilille, jos ei olekaan näin. Mutta joku tämmönen titteli hänellä haussa. Kari sanoi sen, että puhui siitä, että hän ei halua olla mikään tähti, vaan musiikkiduunari, joka tekee töitä. Ja elättää perheensä tekemällä sitä, mikä on intohimo. Faktatkin voi laittaa ristiin, sit saa fiktiota.